Me käytiin juuri ostamassa oreoita. Wow. Ja mun nörttipurkkeja aukeaa. Moi nörtit. Liikkuva juoma. Meillä ostaa tämän. Tää on niin paljon piipunrasseja. Saa kiva kaulahuiveja. Nyt mennään foorumiin. Hei, kauan me ollaan oltu täällä. En mä tiedä. Oh. No mut mennään sen oven kautta, jos sun sisko on siinä, sitä voidaan olla sillä ohon meikattu katsoa kelloa. Joo. Siinä on hieno hampurilainen. Mä odotan mun ruokaa. Mä odotan ruokaa. Nyt mä sain käden yli. Hello! Odotamme, että tuo sessumme saa. Mun laukun. Niin. Odottaa, mun tuon teppeet sinne kameraan. No tuo. Joo, se keksi vielä paremman. Mulla on tänne kärryt. No koska mä alusin hameen. Oli yks laittaa tän juutu. Hei, tässä ne on. Mä avaan ne, mutta mäkin niitä jalkaa varmaan laita. Joo, paperi paras. Joo, mä en ostanut näitä itselleni, vaan mä leikkaan tästä ton pois ja laitan ne petsille. Esimerkiksi sessulle. Silleen on tarvittu laskinta vielä kaikki muuks väärin. Mutta hyvä, että oli enemmän. Niinpä sain vielä takaisin. Mä kuvaan. Tää on muuten helppoa vetää. Oma videon. Video. Hello! Olen Sessu Petsu. Tilatkaa kanavani. Juu, hei. Joo. Musta tuntuu, että kaikki, jotka on tilannut muut, on myös tilannut sut. Olen outo. Hyvin outo. En ole. Olen ootamassaan Nikki Petschop Production. Minä haluan nähdä hänet. Ja haluan nähdä hänet ja enpä voi nähdä hänet kerran. Ja odotamme häntä. Voisitko torkin? Missä hän on? En tiedä. Löytyy linkit alhaalta. Jos jaksat. Jotenkin mä uskon, että ne ei löydy sieltä. Kyllä ne löytyy. Oletko ihan varma? Kyllä ne löytyy. Musta tuntuu, että ne on valheita. No. Ei, kyllä ne löytyy. Mä lupaan teille, että ne löytyy. Näin tarkennan. Niin. Nyt se tarkennan, älä liikota sitä. Tää ei oo mun petsi. Mikä armetta? Siitä lähti kaikki irtaan, no mä revin kaikki irti. Miks sä revit ne? Mä en tykännykään siitä. Mä muokkaan tää uudestaan. Ei, puhu tällä. Hussu. Okei. Okay. Tää on Nikin petsi. Hei! Ui! Tossa on Emppu. Ja minä olen täällä, olemme Nikillä. Ui, apua, kiikku! Ja nyt toi! Toi tyyppi kuvaa! Yeah. Ihan aivan! Ei muuta, tässä on mun kamera. Ja se beautiful. On. Se on maailman hienoin kamera ikinä. Tää on paljon ehkompi. Oot sä ihan varma? On. Hei, kato, tää koru sopii tohon. Ihan läpän. Tuntuu mukavalta koskaan. Nämä ovat hopipoitin aukeaa. Se on muoti. Tämä on muodikas petsi. Muoti tietoinen. Miten mä saatan irti täällä? Kyllä se on. Ei ole kuin saman verran enää, mutta muuten.
musiikkivideo. Hei, sille. Joo, kuule musiikkivideo. Hei, kuule. Kuule, kuule. Trampoliini. Rakkia. Illuminati. Oh my god. Illumina. Illumina, mitä sä teet? Pieperpiek. Piep, piep, piep. Piep. Mä näytän sen kuvan, minkä mä oon pystynyt. My name is Piep. Ei, sä et piep. Saa näyttää mulle kuvaa, minkä sä otit. Mä en suosittu. Kyllä kamala. Mä sanoit just tää Collie Man. Tää Collie Girl Man. Mä muuten katsoin. Mitä mä sanoin? Niin. Mitä? Me nähtiin näin. Mikki osti näin. Kiitos. Mä ajattelin, että mä en lähde Sitä mä oon mietissä. Kuka se vaan matkaa? Mä varmaan. Mulla on vaan sun. Jason on tyttö. Se on homo. Se ei ole hetero. Mä oon kertonut sen noin 10 000 kertaa. Se video, että kyllä mä luulin, että se on vaan vitsi. Mutta minä. Ei hätää. Mä oon sun ystävä. Aineet on kemiaa. Ei, minä en tiedä, että se on fysiikkaa. Se on varmaan äidinkieltä. Menet! Yeah. Mene pois! Mene pois! Nikin kanava! Hei, mä just kehuin sua. Tilatkaa mun kanava! Tilatkaa Eppu kanava. No, mistä mä olisin voinut tietää? Joo, no niin. No voi ihan. Mitä me kuvataan? Niin, kuvataanko me joku kauhujuttu? No mä tiedän, kun meillä on enää joku vähän alle puolet. Ei, kun sille, ei nyt en oo tosissa. Mä näytän oudolta. Älä näytä oudolta. Eikö sille? Tässä kai se pitää näyttää mun kanavaa, vaikka kun mä oon niinkä entä tilaa. Mä näytän, sulla ei oo enemmän tilaa. Mitä? Onhan. Ei oo. Ei oo enemmän. Mulla on 1300. Mulla on 1600. Oo. Ei se oo paljon. 300. No joo, ei se nyt niin paljon. Verrattuna mun summa ei se on paljon, mutta joo, sori ihmiset. Mä en oo näin ilkeä oikeesti. Upipipo. Se on upipipo taas täällä. Se on huppipipu. Huppipipu. Se on huppipipu. Se ei oo mikään huppipupu. Tästä lähtien se on huppipipu. Se ei oo mikään huppipupu. Ei ookaan huppipupu. Se on huppipipu. Mut sit mä olin äidille silleen, että 6-9... Nope, tämä on minun. Mut mulla on samanlainen. Se on mun. Mulla ei oo tätä. Se ei vaihda tohon kollien. En mä oon kollia. Ei mulla ole oikeastaan mitään. Mä oon poika kollia. Se on vaihtanut elämässä. Sillä on yksi poika kollia. Kaksi. No joo, mutta populaar kollia. Mä en halua populaar kollia. No niin. Mä oon sen harmaan. No koska en mä tunne ketä. Oot sä ihan värmä. Mä tunne. Tietenkin vaihti tätä. Jei. Mä oon tällä. Hei, mutta mä pesin tän. Se on kiva. Hetkonen, mä lähetin sen harmaanisen. Harmaan, mä lähetin sen sille. Ja miksi ihmeessä joku vaihtaa, että popo on aika sydännaamakissaan? Saanko mä kysyä? Mä haluan sydännaamakissaan. Ootko mä tässä? Vaalean keltaisia vaalean vihreitä ja vaalean valkoisia. Ilmasta 3 euroa. Siinä oli pompa meidän mukana. Mut ne on pääsiäisiä. Ei fan on kyllä Mitä tulee sitä, että kuulit? On juuri vuoden verta. Mitä? Mitä se vie paremmin? Hei, niin mitä rupetseja käytetään? Mä voin ottaa vaikka kaiken. Tässä on pisaa. Sä haluut vaan, kun sulla on hipupipun näköjään. Haluuks joku mitään noista? Siis no oikeesti. We'll be right back.
Oli kyllä kivaa. Ensimmäisenä mä vaihoin tähän petsiin sen mun mustan koirani. Sori tosta. Ja sit mä sain kivoja koruja. Kiitos, Nikki Pet Shop. En jaksa sanoa sun nimeä. Mä ostin tällaisen hameen. Tällaisen kukkoseppeleen. Ja tällaiset sukot. Ja nyt kun Helsinkiin haahuuduin, niin miksi ei? Toivon todellakin, että voidaan tehdä tää uudelleen, koska tää oli ihan mahtavaa. Ehkä seuraavalla kerralla saatais joku videokin tehty. No mut, heippa!